No niin, siis moi vaan taas kaikille ja anteeksi, että mä päivittäin tätä vlogia taas vähän aikaa. En mä tiedä, aloitinko mä edellisen videon justiin samalla tavalla, mutta no, mä tapaan olla joka epäaktiivinen kaikkialla netissä, yleensäkin siis. Ja kiitos siitä, että välillä vähän koputetaan olalle, että voisitko käydä siellä ja täällä. Kyllä mä yritän nyt tulla aktiivisemmaksi vähän siellä sun täällä. Esimerkiksi DeviantArtissa meinaa olla pitkiäkin taukoja ilmoittamatta siis. Ja paitsi että se aktivoituminen tässä nyt lukiovuoden, siis toka lukiovuoden aikana on vähän vaikeampaa toki nytkin kauheasti tekemistä, mutta kai se on vaan aseteista kiinni ja niin. Ja en mä oikeastaan tiedä, mitä mä tähän edes selittäisin. Randomisti mennään. No, Tippa-kirjoitus tuossa äsken huusi Dragonista iltapileistä riemuitsi, että siellä olisi sittenkin ikärajattomat iltapileet. En mä tiedä, kai siellä sitten on. No joo, siis Dragonista, että kuten moni muukin varmasti täältä, ainakin koirapiirteistä, on tulossa sinne, minäkin olen tulossa. Ja lähinnä justi tuo Yoshihiro takaisin takia, mutta niin. Saa nähdä mihin mä kerkeekö mä näkemäänkään sitä, mutta toivottavasti. Mä asun täällä ihan metässä, että täällä on tosi huonot yhteydet kaikkialle minne vaan. Ja niin, että monelta meistä ollaan siellä ekana päivänä. Tokakin päivä meidän pitäisi olla siellä, mutta saa nähdä miten tuo äiti nyt suhtautuu siihen, kun sitten meillä on vähän kaikkea vastaan aina. Kaverit kyllä, että tällaiset tietää. Ja tällä kertaa mä yritän saada tuonne Dragoniin mun ensimmäisen fursuitin valmiiksi. Se on mun hahmo C. Mikä hitto se oikea nimi oli? No, C kuitenkin. Kutsun sitä C:ksi. Tää ei tiedä kovin moni, mutta laitapa vaikka tuohon deseen sitten linkkiä kuvaan. Ja mä voisin näyttää hiukan keskeneräisiä fursuit tähän ja noita vähän noita tassuja. Oottakas hetki. Eli tässä on tää pää. Tätä mustaa juttua ei ole tähän vielä liimattu sitten kiinni, että se vähän sitten on tolla lailla. Tässä toisella puolella ei ole sitä vielä ollenkaan, mutta tuolta se näyttää eestä. Onpa hilpeen näköinen. Ja miten tää leuka on? No kyllä se leuka liikkuu ihan hyvin, uskokaa ottaa jälkeen. Joo, kieltä ei ole vielä ja hampaatkin puuttuu ja kaikki, mutta toivottavasti näette se Dragonissa, ketkä nyt sen onkaan tulossa. Niin näette sen sitten siellä valmiina. Joo, en mä tiedä, onko mä tähän tyytyväinen. Kai mä nyt vielä tähän ainakin on ihan tyytyväinen, mutta tuskin enää kohta. Niin käy aina. Ja no tässä on näitä näin vähän sen. Näissä ei ole vielä mitään anturoita tai kynsiä tai tällaisia. Kynnet valmistuu kohta. Ja nämä jalat on vielä ihan työn alla. Saa nähdä minkälaiset näistä tulee. Että tosiaan mä oon tehnyt jotain hyvin fail vahtispäitä ennenkin. 2 kappaletta oikeastaan. Kummastakaan ei ikinä tullut valmista. Että toi nyt on ensimmäinen mun kunnon pää ja näitä tassuja mä en oo tehnyt ikinä. Saa nähdä sitten miltä lopputulos näyttää. Joo. Ja niin. Eikä tässä sitten muuta, että sanokaa ihmeessä, jos ootte Dragonin tulossa, että mut tosiaan toivon mukaan tunnistaa tästä fursuitista ja en mä oikein tiedä minkälaiset vaatteet. Varmaan nämä, en tiedä. Ei eikö ajatella, mutta niin, tosiaan semmoista. En mä tiedä, mä lopetan tämän randomin selittämisen tähän näin. Hei hei!